Teemu oli mulle spotterina. Minkälainen oli suoritus? No hyvä, ensin tiputat mut, mistä mä joudun spotteriksi. Niin, mä en muuten ehkä ajatellut ihan loppuun, kun mä kysyin Teemua, että voitko spotata. On jumis. Ai jumisa? Se on vielä vähän niinku kuristettu vapaari. Kyllä mä luulen, Tepi, että vaikka se olisi niin ollut siellä ja se olisi vaikka vähän pyörinytkin, niin ei se olisi ehkä riittänyt. Oi miten nättiä, hieno keli. Vetää myyntivaunua peräänsä ja jäädä tien poskeen. Viimeinen tankkausasema meni ohi. Range näytti siinä vaiheessa 65 kilometriä. Ja tankkausasemalle piti olla 50 kilometriä matkaa. Tai 55 kilsaa. Mä ajattelin, että hetkonen, siinähän jää 10 kilsan reservi heittämällä. 25 kilometriä ennen kun olin huoltoasemalla, niin tuli nollatauluun ja tankki on täysin kuiva. Sitä saattaa olla, että tämä Oulun viikonloppu niin alkaa meillä tienposkeen jäämisellä. Oulut on edes saavuttu ja täällähän on meidän Juha laittanut varikkua valmiiksi ja Juho on saapunut yöllä tänne. Heti piti mennä ilmoittautua, koska meillä alkaa 23 minuutin päästä reeni, niin laitetaan vähän teippejä vielä paikalle. Ruvetaan käyttää auto lämpimäksi ja tosiaan kaikki pitäisi olla nyt ok. Sen verran oli käynyt, että tätä on vähän sorvailtu tätä, niin tuo on pyörähtänyt tuosta, niin se oli lähtenyt Juhalla irti tässä, kun se oli käyttänyt tätä autoa. Niin se on joutunut sen heppaahan kiinni tuon. Toivotaan, että kestää ja toimii, mutta sehän nyt selviää, kun me päästään tuonne radalle ajaa ensimmäisiä testejä, mutta Oulussa kaikki hyvin. Keli on jees ja kaikki vaikuttaa kivalta, niin katso, kun lyö ajokammat päälle. Ekat testit ajettu, ensimmäinen veto, niin meillä oli yksi eri testiohjelma siellä, niin aivan liikaa tehua oli, meni koko ajan rajoittajalle. Mä vaihoin eri ohjelman ja nyt varaa, niin sitten meillä on hirviä savuongelma tuonne, niin katsotaan vielä se, että miten se muuttuu tuolta. Niin että otetaan ikkuna pois tosta. Ja ikkunan kun saa pois, niin katsotaan sitten, kokeillaan, että miten se vaikuttaa, jos vaan toinen ikkuna on pois. Onko se hyvä vai huono? Se pääsee leviää. Muuten kaikki ok. Onneksi ei ole ruvennut vielä sataa, meinas pari pisaraa tipa. Ja käytettyä pyörää on laitettu vaan pois. Tää on loki ulos ja mä lähetän sen Villelle, että saa katsoa se. Savu tulee sisälle hyttiin, mutta se lähtee myös pois sieltä, niin meillä ei oo sen kanssa ongelma. Laitetaan vielä käytettyä rengasta alle, niin sitten meillä on kaikki käytetyt ajettu, mitä oli mukana. Niin on hyvä tilanne. Oliko se Juha niin, että yksi pari on enää käytettyä jäljellä? Joo, yksi pari on enää käytettyä mukana ja sitten uusi. Kyllä. Hyvä, että niitä on saanut ajaa tuolla tuommoisella justiin, niin saa niitä sitten pois. Ja kun tosiaan tää oli tää ensimmäinen treeni, oli sinkkureeni, niin ei tuu tuhlattua liikaa uusia renkaita. Lauri kävi poistaa Ekotruksin ja hammaslääkärikeskus Jouheva. Tuli Jouhevasta mieleen, niin kohta mun hampaiden suoristus on saatu muuten päätökseen. On ollut yllättävän helppo. Nyt tänne tuli vielä semmoset jutut, niin mä luulen, että käytetään kumilankkuja. Mutta keskitytään nyt tähän kilpa-autoiluun. Eli toiset treenit on ajettu. Mä oon ajanut pelkästään Laurin kanssa, ajettiin Chasea ja Leadia. Ja mä ajoin kaikki käytettyjä renkaita ensin. Sitten heitettiin ensimmäiset uudet pyörät, niin voitte arvata, ei mennyt tulla mitään ihan liikaa kyytiä. Oli tosi haastava ajaa, mutta ei se mitään, se on semmoista ja kyllä se tästä pikkuhiljaa lähtee eteen. Nyt mietittiin just, että nostetaanko paine, että meillä oli 1.2 oli USA, niin nyt laitetaan varmaan 1.5 ja kokeillaan, että olisiko se sitten parempi. Kun mä yritin Paulinkin kanssa ajaa, niin se oli tosi haastava, mä en voinut tehdä mitään, se nosti vähän kaasua, niin se olisi kyllä mennyt mun piikkiin, että olisi pitänyt sen verran pystyä poistamaan vauhtia. Niin täällä on vähän tarkkana, ettei sitten munaa sitä hommaa kaaviossa, niin muuten auto pelaa hienosti ja kaikki on ok ja keli on nätti. Mukavaa treeni. Kaikki toimii hienosti, niin mukavahan täällä on. Ja sulle hyvää treeniä kanssa, niin jos saa sitten Euroopassa vaihtaa renkaat. Niin joo. Se on juuri näin. Juho opettelee kanssa. Viimeisen. Sulla on kaikki muuten hyvin, mutta se ärsyttää tuo tunkki. Joo, se on vähän hias laskemaan. Meikäläisellä rupeaa rattaa pyörii, kun se vielä laskee tuossa alaspäin. Niin, Lahdessa myös pikku accidentti käy. Se ei oo aivan vimosen päälle, mutta pitäis hommata tännekin semmonen korkealle nostava tunkki, koska meillä on semmonen pieni probleema, että meillähän on semmoset pukit, mutta me ei saa tätä autoa pukeille, kun tuo tunkki ei nosta tarpeeksi korkealle, niin äsken hoksasi tuommoiset pukit. On vimosen päällä. Mutta on kyllä hyvät, siis nuo on aivan verrattoman hyvät siihen niinkö illalla kun värkkäilee sitten puppitsekkiä ja semmoista, niin on hyvät siihen. Mä kahtoin, että tuolla voisi olla
tuolla pilttuussa voisi olla semmonen tunkki, jolla me saadaan ylös. Niin mäkin ajattelin, että tämä jostakin käydä kahtoon lainaa, että saa nostaa illalla se ylös, kun rupeaa tekemään tarkastuksia. Kyllä. Jouni, onko kahvia? Onko kahvia? On. Mä tuun hakee. Joo. Nämä kaverit syö meidän nakkikeitot, niin saa kyllä hyvällä omalla tunnulla käydä hakemassa kahvia. Kyllä me voidaan kahviin vaihtaa se nakkikeitto kyllä. Ei, mutta Lauri lupasi jo pihviä illalle. No katsotaan. Kyllä. Pikkumuutoksia. Arto tuli ja katsoi, että vähän saisi olla enemmän paukkua siinä. Niin me nyt nostetaan ja testataan, että kaikki pelaa. Tuo oli tosiaan lähtenyt hitsauksista irti ja se nyt läpääjää siellä jonkun verran. Niin. Katsotaan, että pysyykö remmi paikalla vai lentääkö pois. Jos painen kerkeä tehdä uuden sitten, niin saadaan, ettei varmasti lennä mikään pois. Ja nyt tosiaan vähän läpääjää pois. Mä hitsasin tikiösen kiinni, niin se rupesi siinä heilumaan. Auto mörkkii kyllä hienosti, nyt sääjellään vaan pitua ja kaikkia muuta, on mukava ajella. Laurin kanssa ollaan ajettu tosi monta vetua ja Arto tekee vielä taas pikkusen säätöjä siihen. Mikä on, että kun ajelee hitaampien perässä, niin mä voin jarruttaa tosi paljon, niin jarrut ylikuumenee, niin sitten ne menee, ettei toimi kunnolla. Ja nyt just mä ajoin Pesoseen, eikö tuo Peltolan Nikon kanssa, niin mä vähän koppasin siihen viimeisessä mutkassa, kun ei hiljentynyt tarpeeksi ja sitten mä vähän oletin, että se on enemmän kaasulla. Käänsin naurausvartta, kun se oli vähän pyörähtänyt, niin se oli ainut juttu. Ollut kyllä hyvää treeniä tänään. Laurin kanssa saanut ajella ja pari kertaa tosiaan ajanut muittenkin kanssa. Ja nyt meinattiin näin viimeiseen pariin vielä tehdä sillä, että ajetaan kerran niinkö me ja sitten ajetaan jonkun toisen kanssa, niin saadaan hyvä puuki päälle. Mut mukava ollut. Pitkä päivä ja tosi paljon treeniaikaa. Siitä ei ole kyllä kiinni. Että on kyllä hyvin järjestetty kaikki täällä. Että on mukava. Se oli treenipäivä siinä ja viimeiset treenit niin tosiaan testattiin lainen lyö vakaa ja täysin jäykällä ja ei ollut hyvä. Tuli huonot vedot tuohon loppuun kyllä, mutta ei kyllä mulla kaikki on ihan hyvä viilinki. Vähän meinaako pitää ajaa hitaampien perässä, niin mulla ylikuumenee noin jarrut ja sitten ne ei toimi, niin ei uskaltanut syöttää tuohon loppuun ihan lähelle sitten, jos ajaa jotakin hitaampaakin vastaan, mutta pojat tarkistaa nyt auto, mä lähden käymään kotona ja... The next day. Oho, mä painoin vähän sä tööttiin. Mihin tultiin? Hiekkasärkille. Mikä täällä on? Trucks on the Beach. Kesken kisaviikon loppuun me tullaan tänne ja mennään käymään kattelee kuorma-autoja. Täällä on näköjään heti lipunmyyntikysymys, että mitä sais olla. Tepi, No, mitä sä sanoit äsken? oli kisamakkaran tuoksu heti tuossa. Nyt ei keskitytä kisamakkaroihin, kun nyt keskitytään kuorma-autoihin. Täällä on pikkusen, katoppa niin siellä on pari töttöryä pystyssä tuolla. Joo, mä kahtoo vähän, olisiko mä uutta veturia. Miten niin, jos tänne lyö ukkonen päälle, niin onko se ensimmäinen paikka, missä sä haluat olla niin tommosen hytissä? Ei mennä sinne. Paitsi nuohan kumipyörillä, jos ne ei ole, voi niillä olla jalat maassa. Miten se on muuten tuommoinen, että käykö siinä sillä lailla, että kyllä sillä puski saa sähköis? No joo. En tiedä, en mä sinne ehkä nyt. Ei. Käympä katsomaan mitä täällä on hienot systeemit, täällä on festarimeininki. Kyllä. Tepi, kaikki reissut missä me ollaan, niin me kahtotaan noita autoja. niin sä nyt tuut sitten tänne kahtoon. Eikö ne Euroopassa kuitenkin kierrä, siellä ei näy? Niin. No ei, ja teitä näkyy nyt huomattavasti vähemmän ihan sama vaikka SM-kisakki, niin ei näy sielläkään. Te vaan kiertelette tuommoisia kaikkia höpö tapahtumia. Kaatebiili on ensi viikonloppuna ja... Joo, sinne lähtee pojat. Ai että. Näin semmosia hömpötyksiä. Sä et semmosia hömpötyksiin lähde. Täällä on aika paljon kalustua. Näyttää hyvältä systeemiä. Kyllä. Nyt Tepi, me käydään tekemässä nopea kierros ja sitten me jää vasta suusta kiinni, koska muuten siinä käy se, että me huomataan, että meillä on nähty yhtään mitään ja meillä on kierretty yhtään mitään ja meidän pitää lähteä menemään. Kyllä. Nyt lähdetään kiertämään. Täällähän on yhteistyökumppaneita. Ekotruksi on täällä ja niillä on tämmönen, mikä tää on? ID-putsi. Sitten Truckshoppi. Niillä on taas täällä niin on huoltoautoa esillä ja sitten niillä on jotain muuta kalustua ja Ekotruksilla on tosiaan kaasuauto tuossa. Jännä tuo vetopöytä. Miksihän tämä on näin korkea tässä? Onko tää niinkö megavetuuri? Ei. Tuo onkin uusi. Mutta tämähän on Scania.
No niin, Tepi, nyt on viimeisen päälle kalustoa. Nyt sun pitää valita kalusto, millä sä lähtisit Latvian kisoihin. Millä uskaltaisit, mikä se olisi niinkö? Ja sä nyt kun lähdetään tuolta päin menehen, niin siinä on... mä en tiedä näistä mallista mitään. Kyllä tällä pitkä nokkas Scanialla lähtee. Sä lähet sillä. Joo. Se on 93M ja tää on 141. Tässä lukee V8, siinä ei lue. Ei me olla varmoja. Ei. Katsotaan. Ei tässä lue mitään, että millä tää on ollut. Tää on ollut uutena Scanialla esittelyautona messupuolikkaan vetuun. Tää oli lavamalli! Niin, tähän sais tulla vaikka Teslan kyytiin kyllä. No sulla on lataussysteemikki näköjään siellä, kun on aurinkopaneelit. Joo. On tyylikkäitä vehkehiä. Ja kato, siellä on vähän Hollandstyleä, kato takavalua on siellä. On tyylikkäitä systeemejä. Mutta joo, kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä Tepi, niin kyllä mä valihtisin saman työkalun. Joo, Tuo on kova. No niin Tepi, nyt pitää ottaa kuvia ja kahtua, että minkälaisia tuunauksia me tehdään ensi talvena Scania. Tässäkin on aika vittu. Oh. Mä voin sen verran kertoa, että RST, kato siellä on herra, joka on hoitanut tänne näitä autoja tämmösen nipun. Täällä on aika hienoa kalustoa paikalla. On erittäin näyttävää. Minkälainen on odotukset viikonlopusta? No, en mä tiedä, ei oikein osaa ottaa mitään. Että sanotaan, että tulee paljon porukkaa ja on lämmintä, niin se riittää. Kyllä. Nyt on ainakin erittäin hyvä keli. 22 näytti aamulla auton mittari, kun ajeli tänne, mutta on niin hienoa kalustua, että ihan varmasti löytää porukka kyllä paikalle. Ja hyvin on kasvanut tapahtuma ja uskoisin, että tuskin tulee kasvu loppuun tähän, että varmasti toivottavasti järjestetään ensi vuonnakin. Aivan varmasti järjestetään ja kasvatetaan. Se on aivan hyvä. Meillä on Tepin kanssa ollut nyt meillä on seuraavana, että me mietitään, että mitä me halutaan tuunata ensi talvena Scania, niin me käydään sen läpi. Sitten me valittiin jo tuolla aikaisemmin, että mikä on meidän vetoauto, jos pitäisi lähteä ajaa tuosta vanhasta kalustosta. Siinä oli vaan tuo yksi Scania, niin me ei tiedä, että onko se V8 vai ei. Pitkänokkainen tuo oranssi, mikä oli tommonen vanha. On se V8. No niin, kyllä me sitten Tepi otetaan se. Lassi on pikkusen nyt laittanut kalustua, eli rannikon konevarustelua niillä on. Niin, siisit uudet teipit. Katsokko on makiat teipit. Nämä on hienot. Kyllä ne on vähän niinku puuttunut teipit. Siinä on pari pyttyä Lassilla on jo tuolla, mutta on kyllä siistin näköinen. Ei ole paljon tullut päivitystä, mutta tarpeeksi niin on kyllä siistin näköinen. On kalustua. RST:llä on siinä tuommoinen messuosasto, mutta mä luulen, että niillä on tuo messuosasto aika hyvin hallinnassa, kun kahtoo niin 80% näistä autoista, niin niillä näytti olevan semmoiset, mutta joo. Sehän on, että jos haluaa tuunata kuorma-autoa, niin se on mitään RST:llä hakea putket siihen kuntoon. Lajittelupäivän aamu. Tosiaan illalla on pulttitsekit tehty ja nyt otettiin auto alas. Onko ollut Juho mukava? On tää. Sä siellä viimeisiä pölyjä pyyhit tästä meidän remontista. Päältä vähän putsattiin kans, mutta varmaan ennen lajitteluja käydä katsoa, että oliko tuolla oikein pesupaikka ja käydä sitten pesemässä. Auto on toiminut hienosti koko eilisen päivän. Aika paljon se ajoi renkaita. Kuinka paljon niitä nyt loppuun viimein oli? 12 käytettyä ja olisiko ollut 8 vai 10? 16 meillä jäi. Niin, 8 uutta sitten. Juu. Että kyllä, niitä aivan siinä sai suttailla pois. Nyt tänään onkin sitten vähemmän reeniä ja illalla lajittelut. Siittäpä se jatkuu. Täällä on Sitsumeissoni päällä. Pojilla meinas karata toi ja tuulee aika paljon täällä ja vähän meinaa ripsiä vettäkin, mutta katsotaan miten hommat edistyy. Voisi jopa voinut mennä auttaakin, mutta nyt ei kyllä pysty. Hienosti saivat aisoit. Katsotaan millaiset pisteet sitten läväyttää Driftmaster-kuljettaja Mika Keskikorpi.
kehuu tossa, että auto alkaa olemaan tämä Suomi-auto aika lailla Eurooppa-auton veroinen ja kyllä toiminta on erittäin ammattimaista ja katsotaan kuinka ammattimaista se kuljettaminen on. Se on ollut sitäkin tässä kyllä viime aikoina. Ensimmäisen Masters-podiumin nappasi hiljattain Espanjassa Keskikorppi ja sieltä työntää kyllä kovan näköisesti ensimmäiseen mutkaan ja isolla kulmalla tulee koko matka etupyörä ilmassa. Puolenvaihto napsahtaa siitä, tommonen rauhallinen puolenvaihto, mutta auto siirtyy juuri siitä paikasta siihen paikkaan, mihin se on tarkoituskin. Sitten soittelee koko mutkaa ja helmat raapii maata, sen verran tuntuu olevan vetoa ja pitoa ja katsotaan miten ampuuko takalamppu edellä. Hyvän näköinen, todella näyttävästi kytkee kulmaa ja antaa mennä siinä. Oli kyllä hieno suoritus ihan lähdöstä maaliin. Kyllä aina iloinen Mika sieltä. Varmasti ilahtuu, kun pisteensä kuulevat, sillä ne ovat 95 pistettä ja toiseksi tässä kohtaa. Ansaittu kakkostila ja nyt on kyllä, sanotaan, että noin ihan ykkös-kakkospisteen erot tuolla aivan terävimmässä kärjessä, niin nyt on hiuksien halkomista, ei yhtään mitään. Käytännössä aivan huippuveto siihen paikkaan. Ai että. Tuli oikein fani-plakaatti, saa laittaa nimmarin tähän. Eka lajitteluveto ajettu, 95 pistettä, nelosboksiin mentäessä pikkusen siinä haparoittiin tai epäröittiin, niin sinne varmaan jäi. Seuraavaan koitetaan saada paremmin. Mutta hyvin tuntuu luistoa, auto pelaa hienosti. Arto kävi tekemässä pari pikku säätöä vielä tuohon, mutta kaikki on ihan ok. Seuraavaan veto. Vaikuttaisi siltä, että tällä hetkellä siis Keskikorpi ensimmäisestä vedolta 95 komeaa pistettä. Siellä 4 tällä hetkellä ja katsotaan, että olisiko tässä nyt se tasan 100. Sieltä lähtee kiihdyttämään ja kyllähän poistuu muuten viivasta aika todella kovaa tää Keskikorven auto ja hyvällä atakilla todella iso kulma ja ai, lähti hakemaan 100, mutta se jäi kyllä siihen ensimmäiseen mutkaan, mutta ei voi kyllä kun hattua nostaa tuosta suorituksesta, että kyllä nimenomaan siinä ei jätetty piiruakaan kyllä niin kuin arvailujen varaa, vaan lähdettiin tekemään todellakin sitä Amerikan suoritusta ja kyllä tämä loppuveto on kyllä aika todella raju ja sieltä on kyllä Keskikorpi on liekeissä. Siinä on kyllä, on mies paikalla. Kyllä, en tiedä mitä tapahtui tuossa entryn jälkeen tosiaan, mutta pyyhkäs kyllä ihan roisisti leveäksi tonne ja lensi keilat, lensi 100 pisteen haaveet, lensi kaikki muu. No nyt kävi sillä, että oma piheys kostui vähän. Kävi niinkö omahan nilikkaa, elikkä toiseen vetohon lähin, niin en raskinut laittaa uusia renkaita, vaan menin samalla käytetyllä renkaalla. Ja sitten mä kyllä eilen, kun mä ajoin käytetyllä renkaalla, mikä oli kerran käynyt kuumena, niin mä muistan, että se oli liukas, mutta mä ajattelin, että kyllä se nyt menee tuo ensimmäisen mutkan. Paskat mennyt liukupi liian pitkäksi ja mä kävin vähän pihalla ja ei se enää edennyt yhtään. Eli kerran kun käy rengas lämpimänä, niin sen jälkeen se ei sitten enää oikeasti pidä sillä lailla. Joutuu kyllä laittaa aina uudet. Niin me ollaan Masterissa ja SM:ssä kyllä se tehty, mutta halusin pihistellä, kun oli sen verran hyvät pisteet ekasta. Niin. Mutta ei mitään, silti jää hyvä fiilis sitten, että nyt on kaikki ok, mutta kun lähtee vaan seuraavan päivään ja auto kyllä tuntuu pelaavaa tosi hienosti. Ja keli on ollut nätti, se meinas vähän sajella ja ripsiä tuossa, mutta onneksi ei sitten kuitenkaan tullut saje sen kummemmin päälle. Ja nyt pojat rupesi tarkistaa autoa, ne käy sitä pikkusen läpi sitten, että onko kaikki ok ja sitten sen jälkeen ne saa lähteä suihkuja saunoon, mä ajelen kotia itse. Nyt mulla on iloisia uutisia. Meillä on meidän E91 BMW myynnissä. Ja tämähän ei ole mikään vaan BMW. Nyt tässä on hieman hämähäkiseittiään tuossa, mutta tää on erittäin hyväkuntoinen BMW. Tosiaan niin tää on nyt meillä nettiautossa myynnissä. Ja näytetään nyt vähän se, että kaikki muistaa, että minkälainen Pemari tää oli. Niin takaveto 325, pikkusta reilu 300 000 ajettu. Alkuperäinen M-sportti, N52 moottori, löytyy vakkari, ilmastointi, joku Android-näyttö. Sisällä on Alcantara-penkit, eli on hyvät penkit, sporttipenkit, M-ratti ja tosiaan niin 6-vaihteinen manuaali. Se, mikä tästä tekee sillä, että tämä ei ole niin kuin muut, niin tällähän on kolarihistoria. Eli nyt mä voin laittaa tähän Car Vertical raportin, niin täällä näkyy se kolarointi, mikä on tapahtunut silloin ennen kuin mä ostin tää. Eli mähän ostin tää tosiaan kolaroituna silloin ja korjattiin se ja se on pari vuotta ollut meillä täällä käytössä ja nyt se olisi aika luopua tästä, niin tosiaan jos olette ostamassa autoa, niin muistakaa käyttää myös sitä meidän koodia, eli kun ostatte autoa, niin samalla lailla kuin tästäkin, niin te saatte sen tuon Car Vertical raportin kautta tietoa, että mitä siellä on siellä historiassa tapahtunut. Meidän koodilla KKM niin saa 20% alennusta sitten niistä hauista ja kannattaa ostaa enempi niitä, niin sitten se on vielä niin edullisempaa, kun ostaa isomman läjän niitä. Mutta joka tapauksessa tämä olisi nyt myynnissä. Laitetaan lisätietoihin nettiauton linkki myöskin, että mistä se löytää. Sä oot Tepi, mikä päivä? Kaaviopäivä. Kaaviopäivä. Käytiin syömässä City Marketissa
Astaa vähän pikkusen kompiaisia tuossa samalla. Oletko mä saan oveen auki tuohon Vitolla liikenteeseen, eli ollaan tosiaan taas nukuttu kotosalla ja myyntivaatteita otettiin vähän mukaan ja sitten renkaita otettiin. Nyt renkaat ei lopu, nyt ei säästellä. Ja ihan kiva tämmönen sittari. Saa nähdä meille muuten noppitietona, niin Ylivieskaan tulee uusi City Marketti. Niin. Saapa nähdä, jos siellä kun käytiin täällä lounalla, niin toivottavasti sinnekin tulee joku lounaspaikka. Mutta nyt nilikka suoraksi ja Oulu sanee. Kyllä. Nokia 39. Ja Oulu toimittelee hyvää säätä meille täällä kisapäivä. Meillä oli lisäkuljettajakokous vielä nyt tossa ja homma on selvä. Seuraavana tunnin treeni. Arto teki pikkumuutokset vielä kaikkeen. Pojilla on siinä makia bussi. Ajokki. Haiseekohan tuolla asuntoauto? Ei kai sentään. Mutta joo, kohta ajetaan treeni. No sitä ei muista enää kukaan. Juuri menisin sanoa, että tätä ei muista kyllä kukaan, joten lopetetaan siihen ja päästetään seuraavat kuljettajat viivasta. Mika Keskikorpi ja Keulille Teemu Taipalmaa perään ja nyt on ensimmäinen Driftmasters-kuljettaja viivalla ja kyllä se kyydistä näkee, että perkaa vähän jotenkin todella lujan kuuloisesti. Kyllä Keskikorpi autti, Taipalmaa koettaa pysyä vauhdissa mukana, mutta Keskikorpi on kyllä liekeissä. Ihan järkyttävän kovaa syöttämistä koko ajan, ei mitään suurempia virheitä. Auto kytkeytyy kulmasta kulmaan ja sitten mennään siinä. Ei paljon haiskella. Kyllä Keskikorpi työntää todella komea liidi. Kyllä. Vasemman jalan jarru on varmasti tuttu asia tässä kohtaa, koska nyt varmaan joutuu vähän himmailemaan, mutta katsotaan miten Taipalmaa siitä lähtee. Voihan se yllättää kaikkia, ajella auringonlaskuun ja Keskikorpi jää kilometrin päähän, mutta ei se kyllä tämän lähtökiihdytyksen perusteella ainakaan siltä näytä. Kyllä Keskikorpi hakee itsensä sieltä lähelle ja sieltä pienellä kulman oikaisulla ajaa itsensä lähelle. Taipalmaan ove, puolenvaihto aivan samanaikaisesti Taipalmaan kanssa. Taipalmaa ajautuu isoon kulmaan, joutuu korjaamaan siinä mutka alkuosassa. Saa levitettyä kuitenkin linja, rauhoitettua auton tähän loppuosaan ja Keskikorpi työntää ovesta kyytiä, että mennään. Ja vielä viimeinen puolenvaihto ja todella näyttävästi tulee Keskikorpi. Sinne joutuu vähän jatsailemaan toisin. Taipalmaankin linja ajautuu vähän ehkä sisäpuolelle siinä ja vielä sitten leveäksi tässä maaliviivan kohdalla. Mutta hyvän näköistä suorittamista kyllä Keskikorven Mikalta sekä Teemu Taipalmaa. Katsotaan sitten miltä tuomariston puolesta tämä näyttää, kumpi tästä jatkaa, niin tästä jatkaa Mika Keskikorpi. Se on monikäyttöinen tuommoinen BMWn drifting-auto. Autorin näköjään kisko kärryä perässä. Top 32 ajettu ja meillä on seuraavana vastassa Teemu Asumaa. Eli ensimmäinen Teemu on tiputettu nyt, eli Taipalmaata vastaan ajettiin. Oli mukava ajaa sillä, että ei ollut mitään ihmeellistä sitten. Liidissä voisin voinut vielä parantaa ja 30 senttiä meni niin liian ulkoa viimeiseen mutkan, mutta onneksi ei ole ruvennut sataa vielä vettä. Täällä vähän näyttää siltä, että vois sataa ja enää ei pitäisi kuitenkaan sataa, että sadetta ainakin näyttää tämmöinen. Juha on tehnyt taas keittolounaan meille ja Nakkikeiton. Ja on nakkia sitten niin paljon, että ei tarvitse nakkia ehtiä. Eikö? Ei. Se on hyvä. Mä en vielä syö, mä syön vasta top 16 jälkeen. Kävi miten kävi. Ja ihan yhtä innolla odotamme, mitä tämä tuo tullessaan, koska viivalla ovat Driftmasters kuljettajat Mika Keskikorpi, Teemu Asunmaa. 2 BMW-merkkistä autoa, jotka ovat takuu varmasti todella nopeita molemmat. Keskikorpi lajitteluiden 5, Asunmaa lajitteluiden 12 ja tästä johtuen Keskikorpi ensimmäisenä lähtee liidiin. Aivan vierekkäin ovat autot, ei ota Asumaa tässä nyt yhtään sitten ennakkoon lähdössä, vaan luottaa siihen, että auto irtoaa viivasta samalla lailla kuin Keskikorvella ja pysyy siinä kyydissä ja mikäpä siinä luottaisi. Tämä on tosiaan Powerton Drifting Akatemian auto, millä Asumaa ajelee, eli Juha Pöytälaakso ja Chris Saalon Akatemia-auto. Siitä pikkusen ottaa ennakkoon, sitten Keskikorpi lähtee sieltä, työntää 3-4 kaappiin ja flikillä sisälle. Hyvän näköisesti lähtee Keskikorpi, kyllä on nimenomaan, tää on kyllä Mikan päivä taas. Hyvän näköistä vetoa, ei mitään, todella näyttävän näköinen. Aivan sinne radan ulkoreunaan pistää Keskikorpi oma autonsa, Asumaa on vähän siinä perässä, katselee, että pysyykö kyydissä ja kyllä Keskikorpi nyt ajaa taipaleelle tässä kohtaa ja on paljon nopeampi kyllä tässä kohtaa tuo Keskikorven auto. Hyvän näköinen vielä viimeinen puolenvaihto ja kyllä Asumaalla on tekeminen, että pysyy tuossa kannassa. Nyt on vauhtia. Tästä parista tosiaan jatkoon menee sitten kuljettaja ja saa top 8 vaiheessa vastaansa Paulus Perkkiön, joten Tiukka pari tulee sielläkin joka tapauksessa. ihan 100 varmasti. Kumpi tahansa tästä menee, niin on näyttävää ajoa luvassa kyllä siellä ja kyllä se on top 8 vaiheessa ihan
Sama homma kuin nyt 16, että näyttäviä ajoja on luvassa ja sieltä lähtee nyt sitten asumaan omaan liidinsä, kiihdyttelee sieltä, ottaa pienen painosiirron siihen, kuten kuuluukin. Hyvällä kyydellä tulee, mutta Keskikorpi ajaa kyllä aivan kylkeenkin, toteaa, että kyllä tämä peli tässä, tämä kiihtyy, tämä kulkee ja vaihtaa puolta todella hyvän näköisesti. Joutuu vähän paikkailemaan nyt Keskikorpi, ajatuu sinne vähän sisälinjan puolelle asumaan, sen sijaan työntää kyllä hyvän näköistä liidiä ilman mitään suurempaa ongelmaa. Nyt ehkä pikkasen leveällä pöllättää ihan naksun verran hiekkaa tuossa ennen puolenvaihtoa, mutta Keskikorpi tulee kyllä aivan kyljessä kiinni. Hyvän näköistä. Nyt saa kyllä yleisössä nautiskella. Juurikaan tämä paremmaksi tää ei mene. Sieltä kuski. Mitä? Palo kytki, sanonko se niin? Jotain siellä kommunikoidaan jotain vahvasti. Jostain. Ihan kuin olisi kytkimestä puhuttu, mutta en osaa sanoa mikä on. Kyllä kovaan ääneen siellä keskustellaan ja puntaroidaan, että mitä tässä nyt oikein tapahtui. Ja tästä parista jatkoon menee Mika Keskikorpi. Näin sieltä voittaja löytyy ja Teemu Asumalle varmasti hyvää harjoitusta tonne sitten seuraaviin Driftmasters-karkeloihin, kuten myös Mika Keskikorpi. Top 16 ajoin ystäväni Teemu Asumaata vastaan vedot ja liidistä sen verran, että pikkusen olisi mullakin voinut olla parempi liidi, mutta mä ajoin tosiaan samalla piolla Teemua vastaan, mitä mulla oli ajanut oikeastaan koko ajan, eli ei lähdetty mitään muuttaa. Mä tiesin sen verran, että tämä Drifting Akatemia auto, niin se ei tule olemaan yhtä nopea kuin mun auto, niin mun ei kannata yrittää liikaa niin laittaa pitua siihen. Liidissä kun mä ajoin, niin Teemu jäi jonkun verran mun taakse, eli ei tarvinnut mitään aivan erikoista sitten niin chasea mun tehdä. Vähän tosiaan en ollut täysin tyytyväinen mulla tuohon, mikä oli toi mun liidi, mutta se kuitenkin riitti ja tästä päästiinkin jatkoon sitten. Ja hauskahan tässä on se, että sen jälkeen kun Teemu tippui, niin mä kävin kysyä siltä, kun Pöytälaakso lähti menee ja se oli mulla spotterina ensimmäiset parit, eli top 32 ja top 16, niin sen jälkeen mä kysyinkin sitten Paulusta vastaan niin asumaan mulle spotteriksi ja se sanoi, että totta kai. Mutta tää kertoo mun mielestä hyvin siitä, että justiin tuolla ollaan tosi hyviä kavereita, että justiin oltiin ajettu niin keskenään kilpaa ja sitten sen jälkeen kysyin spotteriksi Teemu, vaikka se olikin mulle hävinnyt siinä, mutta se on sama Teemulle kuin sama kuin mulle, eli tämä SM-sarja on kuitenkin meille sitä treeniä, niin ei oteta liian tosissaan sitä. Se on Suomen mestari hallitseva sellainen Paulus Perkkiö vastaan Mika Keskikorpi, joka pääsääntöisesti Driftmastersia ajelee, ja nyt ollaan saatu hänet arvovaltaisesti myös tänne SM-sarjan puolelle niin sanotulla Suomi-autollaan, ja tässä on vähän niin kuin yhteisellä varikkoporukalla ainakin aiemmin liikenteessä ollut porukka, ja on kyllä sitten Perkkiön entry näyttävän näköinen ja Keskikorpi tulee kyllä suoraan siihen kyljelle kiinni, ei mitään kyselyä, toteaa vaan, että tässä minä olen ja tässä minä pysyn ja on Perkkiön linja, on leveä, on hyvä, siinä on Keskikorpi hyvä tulla perässä ja autot etenee kyllä todella lujaa nyt molemmat ja Keskikorpi yrittää käydä vähän tökkimässä siinä Perkkiön kyytiä, nyt kuulostaa, joku ääni on todella erikoisen kuulonen, en tiedä mikä se on, mutta ei se vetoon ainakaan tunnu vaikuttavaa. Ei toistaiseksi. Sitten toisinpäin Keskikorpi eteen, Perkkiö perään. Katsotaan miten tästä suoriudutaan sieltä täysillä kiinni. Jotenkin nyt on rauhallisen oloista. Nyt. Olisiko se vinkkuna kuulkaas ollut se, että tuolta Keskikorven autosta oli ahtoputki irti? Olisiko mahdollista, että siitä tulisi tommonen ääni? No en tiedä mikä oli irti, mutta jotain on irti. Kyllä se vaan nyt näin oli, että se soundi enteili huonoa niin kuin tässä mietittiin. Ja Perkkiö tyylittelee siellä, kattelee, että menes nyt siitä johonkin, haluan täällä suddailla. Mika tulee sieltä kaikessa rauhassa pois ja auto niiailee ja muuta. Ei muuta kuin uploadeja ilmaa, kyllä on Mika suorittanut todella näyttäviä vetoja koko viikon lopu tässä ja hieno nähdä SM-karkeloissa myös mukana. Hei Mika, tunnelmien keskellä, mitäpä nyt oikein kävi? Turbo vissiin räjähti, ei enää tapahdu mitään, eli siis turbo räjähti. Eli BMWstä tuli nyt vapaasti hengittävä. Joo, ja se tuntui siltä. Mä mietin, että mitä mä voin tehdä tässä, mutta se tuo paukku, niin se ei paljon paukuta, jos se niin tyhjää yrittää pyörittää siellä, mutta kyllä sitä turbo taas lentää ja se vissiin tuli liekkiäkin pakarista, että uskoisin, että siellä siipiä ei ole oikein hirviästi enää jäljellä, mutta Paulukselle tsemppiä, sillä on veto päällä. Nyt tänään mä luulen, niin kyllä se menee päätyyn asti taas, mutta harmittaa nyt se, että olisi ollut mukavaa ajaa Pauluksen kanssa vejot loppuun, koska uskoisin, että olisi tullut aika makiat vejot. On ihan samaa mieltä ja varmasti katsojatkin. Siinä on kaksi niin kovaa vetomiestä, että olisi ollut kiva saattaa tämä ajamalla loppuun. Mutta hei Mika, välillä käy näin. Tsemppiä seuraaviin koitoksiin ja sä oot viikon päästä sitten taas ihan tuolla isommassa kisoissa. Kyllä, juuri näin. Kiitos. Kiitos. Joo, sieltä oli
Mika koittanut klassikko-liikettä ampua pakosiivellä vastustajaa Syylarin puhki. Ei onnistunut siinä pakosiivellä. Se loppui meidän päivä siihen. S58 rock'n'roll, ei mitään hätää siinä, mutta meillä lopetti ylimääräisen ilman tuleminen tuonne moottoriin jostain syystä. Että epäillään, että turbo meni rikki. Harmittavasti justiin vähän tiukassa paikassa, kun Paulusta vastaan piti ajella, niin vähän semmonen siinä kun lähtee siitä lainapista, niin tuntuu, että no mene nyt. Mutta kun ei halunnut mennä, niin ei halunnut mennä. Se on tää Suomessa meillä tää ajaminen ei hirviästi luonnistu, että viime vuonna täällä lähti rengasvanteelta. Sitten meillä meni makkiventtiili Ahvenistolla ja rengas lähti uudestaan vanteelta sitten tuolla Kymiringillä, mutta ei se mitään. Hyvä viikonloppu oli ja sitten se mikä on parasta ja mitä me ollaan tästä haluttu, niin hyvää treeniä saatiin. Teemu oli mulle spotterina. Minkälainen oli suoritus? No hyvä, ensin tiputat mut, niin mä joudun spotteriksi sen jälkeen. Niin, mä en muuten ehkä ajatellut ihan loppuun, kun mä kysyin Teemua, että voikko spotata. Ei siinä paljon kerinnyt, mutta se on semmoista. Mutta ehkä meillä on se pääpaino jossain muuhalla ja sanotaanko, että sä annoit aika paljon anteeksi tuolla kalustolla nyt, että Joo. Mä annoin sillä kaikkea. Sä annoit varmasti kyllä kaikkes. Mä en voi kysyä, että luistetaanko kytki, mutta ei se lähtenyt samalla kun mä oletin niin tuosta viivasta. Mutta Teemun kanssa ajetaan tosiaan ensi viikon loppuna sitten Irlannin kisa, niin toivotaan, että siellä menee hyvin. Viimeksi Lahdessa mulla meni perseelle ja seuraavana viikonloppuna ajettiin Espanjassa ja meni hyvin, niin olisiko nyt sama systeemi sitten, että Irlannissa taas hyvin sitten menee. Mutta nyt Juha ottaa tuosta turpoa auki, niin katsotaan mikä siellä oikein meni. Sitten mä haluan näyttää vielä yhden, eli tosiaan mä ihmettelin sitä, että kun mä ajoin Pauluksen kanssa sen liidin ensin, että minkä takia se rupesi tuntua se ajaminen, että mä en ollut kertaakaan ajautunut sinne keskiradalle, eli mä vaihoin puolen, niin sen jälkeen mä ajavuin sille keskiradalle, niin mä voin näyttää täältä kuvaan, että missä kohtaa se rupesi tapahtuu. Eli mulla on niinku logi on täällä, ja kun mä oon lähtenyt kiihyttämään, niin täällä näkyy just se ensimmäisen puolenvaihon jälkeen, niin turbo on lähtenyt jumiin jo tuossa ihan täysin, eli mulla ei ollut kaikki teho sillä käytössä. Ensimmäisestä mutkasta lähtien, niin se lähti se turbo tosiaan jumiin, ja se meinasi alkaa pyörii uudestaan, mutta sitten viimeisellä mutkassa se tosiaan niin leikkasi ihan kokonaan kiinni, mutta ei mitään, se on ollut vähän sen savuttanut se turbo, eli me tiedettiin, että siinä on vähän probleemaa, mutta ei osattu kuitenkaan ajatella, että siitä tulee näin iso ongelma, että se oikeasti leikkaa kiinni. Mutta se on tämmöistä vähän tää motorsporttia. Toivotaan tosiaan, että meillä on parempi onni sitten tuolla Irlannissa, mitä meillä oli tuossa Oulussa. On jumissa. Ai jumissa? Jumissa. On siivet on kato hinkannut. Näkyy, että kato. Oho! Tehnyt, mutta se on jumissa. Se on aika paljonkin heillä. Ei liiku mihinkään. Aivan umpijumissa. Mitään moottorin läpi. Ei nuo ehjänä ole siivet. Joo. Se välhän kuluttanut sieltä, niin, mutta ei se mitään iso. Alumiini, se on semmoista tähtipölyä. Se ei vaikuta mihinkään. Joo, jumissa tämä. Ei pyöri mihinkään. Jaa. Se on vielä vähän niinku kuristettu vapaari. Kyllä mä luulen, Tepi, että vaikka se olisi niin ollut siellä ja se olisi vaikka vähän pyörinytkin, niin ei se olisi ehkä riittänyt. Ei se olisi jaksanut. Mutta nyt siinä käy sillä lailla, että Pyry joutuu tekemään varmaan uuden kompurakotelon, näyttää siltä tuo. Että on se sen verran ottanut tuohon seinustalle, mutta ei, se oli hyvä viikonloppu, ei siinä ole mitään, se on pääsi, että me saatiin hyvää treeniä. Ja ennemmin näin päin, että se meni että sai ajaa Pauluksen kanssa ensin Chasein, niin se on kato siihen hyvä lähteä seuraavaan kisaan. Mutta turpo räjähti, semmoinen oli meidän ongelma.